Palazzo Strozzia pidetään yhtenä renessanssiarkkitehtuurin merkittävimmistä rakennuksista Firenzessä. Eli tämä on siis Palazzo Strozzi. Palazzo Strozzi on rakennettu muistuttamaan Strozzi-suvun ja Firenzen mahtavuudesta. Ja sana palazzo tarkoittaa tavallista hienompaa asuintaloa, ja se on usein nimetty omistajansa mukaan. Palazzo Strozzin rakennustyöt aloitettiin vuonna 1489. Strozzi-suvun päämies Filippo Strozzi pystyi aloittamaan rakennushankkeen vasta, kun oli päässyt sopuun Medisen suvun kanssa. Sitä ennen Strozzit olivat jopa karkoitettuna Firenzestä. Filippo Strozzi palasi karkoituksen jälkeen Firenzeen rikastuttuaan ensin Napolissa. Silloin hän päätti toteuttaa suurimmat haaveensa, rakentaa mahtava palazzo muistuttamaan sukunsa maineesta ja mahtavuudesta. Yksi Medisen suvun päämiehistä kiinnostui rakennushankkeesta ja hän halusi kaunistaa Firenzeä. Niinpä hän ryhtyi auttamaan Filippo Strozzia. Palatsin rakentaminen aloitettiin muuraamalla peruskivi tarkkojen astrologisten laskelmien mukaan. Ennen rakentamisen aloittamista Filippo Strozzi oli vuosikaudet ostanut taloja kotinsa ympäriltä ja purkanut niitä. Palatsin tieltä purettiin yhteensä 15 rakennusta. Peruskiven suunnittelussa toimi maineikas arkkitehti Simone del Pollaiolo. Hän ei koskaan kerennyt nähdä palatsia valmiina. Myöskään itse Filippo Strozzi ei ehtinyt nähdä valmista palatsia, sillä hän kuoli jo 2 vuotta sen jälkeen, kun rakentaminen aloitettiin. Ja Simone del Pollaiolo tunnetaan myös nimellä Cronaca. Cronacan lisäksi Palazzo Strozzin suunnittelemiseen osallistui 2 muuta arkkitehtiä. Giuliano da Sangallo ja Benedetto da Maiano. Palazzo Strozzi valmistui vuonna 1538, eli sen rakentamiseen meni 49 vuotta. Ja no, te kerkesitte vähän nähdä sitä ulkoa päin, tätä palatsia. Eli se on tyypillinen roomalaisvaikutteinen renessanssirakennus. Ja kiilomaiset kivet puolipyöreiden ikkunoiden yllä on tyypillistä renessanssirakennuksille. Te voitte katsoa niitä sitten, kun lähdetään täältä. Palatsi on selkeä linjainen ja massiivinen, ja poikittain muuratut harkkokivet tuovat hyvin sitä niin kuin suuruuden vaikutelmaa.